Tervetuloa Siipeilijät podcastiin, missä totuus tulee aina ennemmin tai myöhemmin ilmi. Ja tällä kertaa meillä on aiheena wingfoilissa hyppiminen. Ja otan tällä kertaa vähän niin kuin tahtipuikkoa kätiin Juhalta, koska Juhalla on paljon enemmän kokemusta tästä hyppimisestä. Ja meillä on täällä erikoisvieras Siipeilijät podcastissa Leo Laurentti. Tervetuloa Leo lauteelle ja ihan alkuun hei, kerros vähän äijän historiasta ja matkasta tähän niin kuin wingfoilin maailmaan. Joo, no mä oon siis Leo ja mä oon tehnyt vähän kaikkea aina lapsesta saakka ja mä aloitin lainalautaaminen Porissa, kun oli 6 vuotta ja mulla oli pelastusliivi ja kaikki. Ja sitten purjehdusta on vähän jollilla tullut tehtyä kesäsin. Ja sitten eka kerta Vingillä oli, kun mä olin 6 vuotta vanha, niin jäällä Bodomilla. Ja siitä saakka niin mä oon aina talvisin mennyt siivellä sit jäällä, luistimilla eniten ja sitten suksilla. Ja sitten 2 kesää sitten niin aloitin wingfoilaamisen. Ja vähän purjelautailua on myös tullut tehtyä. Et siitä mä oon niinku tullut lajiin. Minkä ikäinen sä nyt oot? Mä oon 17 nyt. Okei. Niin, että sä oot niinku tommonen vesimies, että sä oot ollut niinku Nordic Waterman, että oli se vesi sitten jäätynyttä tai sulaa, niin sä oot niinku 6-vuotiaasta ollut niin sanotusti asialla. Joo, on kyllä ollut aina veden päällä. Tai siinä vedessä. Et se on kyllä mulle tärkeä paikka. Joo, Joo. on kyllä äijä on paljon vesillä ja paljon puskeja ja vähän fiilistelyä myös siihen, että tähän loppukesähän sulla taisi sitten kääripuolellakin, niin käy ihan hyviä juttuja, että jos nopsaa kerrot vähän, että mitäs kivaa siellä tapahtui ennen kuin mennään sitten hyppimiseen. Joo, eli musta tuli Elevatein tiimikuski, eli mulla on nyt Elevatein wingit, eniten ne freestyle-tyyppisiä wingiä, ja sitten mulla on freestyle-lauta Elevateista, ja sitten mulla on subfoilit. Joo. Onneksi olkoon ensimmäinen suomalainen niin kuin, oikeasti niin kuin tehtaan tukema niin kuin tiimikuski, että muuthan me ollaan enemmän tai tämmöisiä niin kuin alennusten käyttäjiä ja vanhoja ukkoja, mutta niin ihan sairaan hienoa, että sä oot päässyt niin kuin eteenpäin. Onneksi olkoon, Leo. Kiitos, joo, se oli kiva, ja on kyllä helpompaa tulla paremmaksi tässä lajissa, kun saa vähän myös kamoja sitten. Joo. Ihan varmasti joo, ja pystyy sitten niinku reenaan kunnolla. Joo, hei äijät on kuskeja, jotka on vienyt niinku tätä freestyle-gamea Suomessa eteenpäin. Juha voi sanoa oikein jopa niinku pioneerimieheksi, niin mikä veti hyppimisen pari ja mitkä oli niinku ihan alusta asti ne fiilikset niinku wingillä ja foililla hyppimisessä, koska tiedetään, että niinku selkeästi valtaosalle foilaajista se hyppiminen on aika vieras juttu, varmaan myös tosi pelottava juttu. No se hyppiminen vaan tuli sitten, että no mä näin Mikki Hyryläinen, niin hän hyppäsi ja sitten mun mielestä se näytti niin siistiltä, niin sitten mä laitoin strapit itse, se oli syksyllä 24 ja sitten mikä oli 4. kerta, kun mulla oli strapit, niin aloin treenaa 360 hyppiä, että kyllä se freestyle voi tehdä aika nopeastikin oppia. Mites Juha, äijähän taisi aika startista asti pistää lenkki kiinni ja alkaa katsoa, että mitäs näillä kamoilla voi tehdä. Joo, siis silloin 2020 mä tuossa piti luntata tuolta Instagramista, niin 2020 mä oon varmaan saanut ekan laudan, missä on ollut niin kuin insertit, että on pystynyt ruoan lenkit kiinni 95-litrainen lauta. Ja sitten oikeastaan melkein varmaan heti niin kuin se hyppääminen rupesi kiinnostaa, että halusi lähteä niin kuin sitä treenaamaan ja kokeilemaan. Ja siitä eteenpäin sitten, että Aloititko heti hyppiminen 2 lenkeillä tai vaan yhdellä ensin? ei 2 lenkillä aina, joo. Et mä oon jotenkin kammoksunut sitä ajatusta siitä, että on vaan 1 lenkki kiinni.
että tavallaan jos siitä kaatuu, niin jos se jalka jää siihen lenkkiin kiinni, niin kaikki ymmärtää mitä siinä käy. Että aina niin kuin molemmat lenkit on ollut mulla paikallaan alusta saakka. Joo, toi on itselläkin kyllä. Tulee kylmät väreet, kun toinen jalka lähtee irti. Ja joo, mulla oli vähän erilainen tausta kyllä tähän hyppimiseen, että pitkään meni niin kuin vingissä sillä, että kun jengi hyppi, niin kuin katsoin sillä, että ei vitsi, toi ei voi olla mahdollista. Niin kuin, siis sillä jotenkin mulla oppiminen kesti sen verran, mutta kyllä tuossa pari kesää sitten tuli itsekin laitettua lenke kiinni ja hyvällä kelillä, niin polkastua muutamia hyppyjä. Että kyllä se vaan sieltä lähti, vaikka se alkuun tuntuikin aika kaukaiselta se vingillä hyppääminen, mutta joo, tässä olisi kuitenkin myöskin vähän ajatus, että saataisiin jengiä vähän inspiroitua siihen hyppimiseen. Ja tosiaan, että äijät sais vähän lisää niin kuin sparrailukavereita tuonne vesille siihen, niin millä tapaa tämä homma niin kuin on hyvä aloittaa? Mitäs siinä olisi niin kuin nyt, kun jengi tästä innostuu, niin mitkä olisi ne stepit, mitkä olisi ne huomioitavat jutut, millä niin kuin homma lähtee käyntiin? No mun mielestä sit kun osaa jo sen perusajelun, niin että laittaa ne lenkit, no sit voi ajella vähän aikaa niillä niin kuin ilman, että hyppii ja vähän saada sitä tuntoa siihen ja miten lenkit toimii ja miten pääsee niistä irti. Ja sit voi vähän niin kuin, alkaa hyppää niin kuin, pieniä hyppyjä ensin ja sit voi yrittää vähän isompia. Joo, siis Mites niin jos tuohon lisään, niin miten niin kuin ne ensimmäiset hypyt kannattaisi ottaa, niin ajaa sivuttain, koittaa kerätä sitä vauhtia ja sitten tavallaan vähän niin kuin ajatella vähän niin kuin, että ponnistaa niin, että se lähtee niin kuin viistoon niin kuin ylös sieltä vedestä se foili ja lauta tavallaan ylöspäin. Et jos on rullalautailu, niin vähän niin kuin Olli on se idea, tai lumilautailu, kun sillä ponnistetaan. Et molemmilla jaloilla ponnistaa ja koittaa viedä sitä sinne ylöspäin ja sitten tavallaan vetää samaan aikaan niin kuin vingillä niin kuin käsiä koukkuun ja tavallaan ja sitten koittaa tulla niin kuin sillä tavalla, että lauta on niin kuin tasaisesti suhteessa veden pintaan päin. Niin ne on varmaan niin semmoisia ensimmäisiä, koittaa sitten pysyä siinä pystyssä ja ehkä pystyy niin kuin jatkamaan niin kuin siitä. Ja ensimmäiset varmaan niin kuin hyppytestaukset kannattaa tehdä silleen, että ajaa niin kuin ihan sivutuuleen tai pikkasen niin kuin sivutuulesta myötätuuleen. Ja niin kuin sitä kautta koittaa niin kuin saada, että se vauhti pysyisi, että se niin kuin jatkuisi se matka niin sanotusti. Se on oikeastaan semmoinen niin kuin ihan vaan rohkeasti, ihan vaikka pieniä silleen, että vähän käy foili pois vedestä ja koittaa että pysyisi siinä laudan päällä ja pääsisi jatkaa matkaa, niin kuin, siitä se pikkuhiljaa niin kuin tulee se tuntuma. Et silleen Joo. se on mielestäni se niin kuin parasta palauttaa molempiin suuntiin heti, niin kuin, että niin kuin, et välttää sitä, että toiseen suuntaan vaan tekee asioita, koska siinä hirveän helposti käy sit niin, että sitten ei osaa kohta tehdä mitään muuta kuin toiseen suuntaan. Että. Joo, mun mielestä on kyllä varsinkin alus, niin voi vähän kyllä hyppiä vastatuuleen, että sit sä saat myös sen aallon voiman heti, että muuten jos sä hypit myötätuuleen tai ihan sivutuuleen, niin se aalto voi olla vähän vaikea taimata varsinkin alussa, että siksi alussa jos vaan ajaa aaltoa kohti ja vetää vähän lautaa ylöspäin, niin siitä tulee hyppy. Niin, no sitten toi on mun mielestä ehkä se seuraava steppi, että lähtee sitten niin kuin katsomaan, että olisiko tässä aaltoa ja löytyisikö siitä semmoinen pieni ramppi, mistä ajaa, että mun mielestä toi on ehkä sitten jo se seuraava, että siinä pitää sitten jo vähän niin kuin ajoittaa sitä niin kuin oikeaan kohtaan sitä ponnistusta, että toi niin kuin ihan ensimmäiset harjoittelut, niin välttämättä niin kuin edes tarvitse sitä aaltoa olla ollenkaan, että sähän voit hypätä, niin kuin huippuäijät hyppää niin kuin tasaisesta vedestä niin kuin 10 metriä korkealle. Että tavallaan että se on niin kuin mahdollista hypätä ilman, että siinä on sitä ramppia, mutta sitten tosiaan se ramppi, niin silloin sun pitää ehkä vähän niin kuin kääntää sitä lautaa siihen niin kuin aaltoon vasten ja koittaa kuitenkin niin kuin jatkaa sillä vingillä siihen samaan suuntaan, mihin oli menossa, niin siitä saa helposti vähän semmoista momentumia siihen.
siihen Miten en tiedä. sitten Oletko sä Leo samaa mieltä niin kuin, Joo, on kyllä, että kyllä, et pitää kyllä, joo, että pitää vingin sivutuulen on kyllä aika hyvä, että muuten voi tulla selälle alas, jos hyppää liikaa vastatuuleen. Ja sit sattuu, jos se vetää väärältä puolelta. Mutta jos hyppää edes aika sivutuuleen, niin se ei tapahdu. Et sitä ei pidä varoa, että se ei tapahdu, jos ei tee niinku oikeasti paljon ylätuuleen. mm, Mitä sä ajat, mä kuulun tähän vahvasti tähän ryhmään, mitä ehkä tässä niin kuin puhutellaan, ja omat niin kuin ekat hyppyfiilikset niin kuin kamojen osalta oli se, että mä käytin aika isoa vingiä siis ihan sillä, että ei ollut pakko mennä kovaan keliin ja sai niin kuin semmoista kannattelua siihen. Lauta mulla oli siinä vaiheessa varmaan niin kuin jonkun verran plussalitrainen, ei semmoinen niin kuin valtava lauta, mutta sanotaan, että sillä tasolla kun silloin oli, niin oli joku plus 10-litrainen, mutta sitten oma fiilis oli ehkä siinä se, että siinä missä vingi ja lauta ei haitannut, vaikka oli vähän isompi jotenkin rauhallisuutta, niin foili ei ehkä passaisi olla kauhean liian iso, koska sitten jos on tosi iso foili, niin kun sä tuut veteen, niin sitten se niin kuin vastapomppu voi olla aika brutaali. Jotenkin itsestä tuntusti, jos mä tuun hypystä vinoon alas tosi isolla foililla ja mä oon lenkeissä kiinni, niin sitten se lauta voi niin kuin singota outoon suuntaan. Niin mitkä fiilikset siitä, onko kartalla tässä hommassa? No, ei se mun mielestä ole niin iso väliä, että mä aloitin tonnin 400 neliösenttimetrisellä foililla ja mä olin siltä aika pieni silloin. Että kyllä pystyy hyppää aika isoilla vehkeillä myös. Jos vähän katsoo että miten se foili tulee veteen, niin se on aika tärkeää, että jos saa siihen just niin kuin sivuttain veteen, niin voi vääntää vähän huonosti, mutta jos tulee suoraan tai vähän etukeinos, niin se on hyvä. joo, varmaan just noin, että niin kuin tonni 400 nehän ei ole nyt mikään kauhean iso foili kuitenkaan sit monelle, että niin kuin, mutta sanotaan, että jos se nyt on 2000 siitä alaspäin, 1800 siitä alaspäin, niin semmoisella voi ajatella hyppäämään. Se ne kulkee riittävän kovaa, että sä saat sen verran vauhtia, että sä pääset jo niin kuin ilmaan. Että sitten jos se on ihan semmoinen tosi niin kuin hidas foili, niin eipä sillä niin kuin kovin ihmeellisiä loikkia tee, että sanotaan, että kyllähän niin kuin hyppäämisessä niin kuin se vauhti niin on niin kuin ratkaiseva, että mitä enemmän sulla on vauhtia, niin sen enemmän sä niin kuin pystyt saamaan siihen sitä niin kuin kompressioa siihen tavallaan lähtöön ja varsinkin sitten, että jos sulla on aaltoa, että sä pääset ajamaan sitä aaltoa vasten ja sulla on vauhtia, niin se on ihan keskeinen siinä niin kuin hypyn korkeuden saamisessa, mites Leo, ää, hyppäsit tänä kesänä aika korkealle. Mulla oli siis, koska mulla oli 4 vuotta sitten hyppäsin 5,9 metriä. Ja se oli niin kuin pitkään korkein niin kuin hyppy Suomessa, mitä nyt ainakaan kukaan on niin kuin rekisteröinyt, niin sä vetäisit aikamoisen haamuloika ja ennätykset historiaa niin sanotusti viime kesänä. Joo, joo, mulla kello näytti 8,2 metriä siellä Lauttasaaressa. Ei ollut edes mikään tosi kova keli, mutta tuli aika hyvä pomppu ja sopiva ramppi, niin sit lähti. Joo. Viimeinen keikka, kun me oltiin minä, sinä ja Mikki tuolla Porkkalassa, niin ilmeisesti se maksimikorkeus tuli siinä saavutettua, kun me katsottiin kelloja niin kuin jälkikäteen. Muistatko, miten se meni? Me oltiin jotain 5,7 metriä ja mitä ne nyt näytti sentillä, me oltiin erillä. Niin se oli 5,9 metriä näytti molemmilla, mutta sitten kun katsottiin tarkat lukemat, niin sä olit sentin korkeammalla. Nämähän nyt on niinku tämmöisiä kellomittauksia, että kuinka tarkkoja ne nyt sitten oikeasti on, mutta se oli aika mielenkiintoinen. Niin kato, kun se sentti olisi ollut toisinpäin, niin siitä se olisi ollut tarkka mitta, mutta nyt kun tuli. Ja tästä täytyy kuuntelijoille muuten sanoa, kun tehän Surfer-appiahan te käytätte, mikä on puhelimissa ja kelloissa. Ja Joo. just tuossa, kun Juhan kanssa äsken jutusteltiin, niin vähän fiilistelinkin itse leija-aikoina, kun aloin träkkää hyppyjä, niin olin jo pitkään harrastanut ja pitkään hyppinyt.
Ja muistan monesti kiteilyssä ajattelin, että vitsi kun olisi ollut tollainen trackeri niistä hyppimisen ekapäivistä asti, että olisi nähnyt sen niin kuin puolesta metristä ekasta onnistuneesta hypystä sen progression, niin nyt kaikki, ketkä kuuntelette ja innostutte tästä hyppimisestä, niin ottakaa sitä surferia mukaan, träkääkää niitä, koska sen lisäksi, että voitte fiilistellä niitä, niin ainakin itsellä niin kitemaailmassa oli se, että se tekniikka parani, koska se kuitenkin se mittari kertoo sulle, milloin se lähtee ja paljon se hypyn korkeus on, niin ehkä on helpompi havainnoida, että milloin se poppi lähtee hyvin tai huonosti niiden tulosten perusteella. Onko äijille toi surferi ollut vaan sellainen, millä pystyy paukuttelemaan jäljestäpäin henkseleitä, vai oletteko saanut siitä tavallaan niin kuin sellaista, että tiedätte milloin se niin kuin on lähtenyt oikein se hyppy, ja tavallaan onko se jeesannut teitä? No, en mä tiedä, onko se jeesannut, mutta niin kuin siinä suhteessa, mutta on se mun mielestä niin kuin siistiä niin kuin nähdä, että tavallaan niin kuin jälkikäteen niitä ja kuinka monta kertaa on hypännyt ja minkälaiset vauhdit niissä on ollut ja kun se kuitenkin nauhoittaa sitten tavallaan sen, että missä sä oot ajellut ja muuta ja niin kuin muitakin elintoimintoja, niin, niin se on niin kuin silleen ihan niin kuin mielenkiintoinen ollut kyllä nähdä, että onhan siinä jotain niin kuin hienoja analyysejä, mutta en mä koskaan oikein niihin perehtynyt. Oletko sä, Leo, koskaan perehtynyt niihin? No en ole kyllä perehtynyt, mutta olen mä katsonut niitä ja vähän sitten miettinyt, että miten meni nämä hypit tänään ja verrannut ne sitten siihen surferäppin mittauksiin ja että vähän miten korkealle ne paloflipit menee verrattuna normihyppyihin ja semmoista. Joo. Mulle se ehkä se isoin anti on tavallaan nähdä sitä, että kun sinne, mitä enemmän sinne on tullut nyt porukkaa, varsinkin kun Leo on ollut siellä. Mä aina katson, että Leo on ollut Lauttasaaressa ja se on hypännyt siellä noin korkealle mä oon ollut tuolla ja mä niinku seuraan tavallaan muita siellä. Et kun siellähän on niinku kaikki maailman niinku huipputyypit ja mun mielestä se, mikä siinä on myös makea, mikä on musta aika koukuttavaa, on se, että kun sieltä tulee niinku joka viikko tulee tai tulee jopa päivittäin niin kuin saattaa tulla niitä meilejä sulle. Että jos sä laitat se mailiosoitteen, niin kuin, että olit päivän paras Euroopassa tai olit toisiksi paras maailmassa tai olit nyt niin kuin kolmas Suomessa, niin se on mielestäni niin kuin siisti tavallaan, että siitä tulee sellainen niin kuin yhteisöllisyyden fiilis ja vähän nähdä, että mitä muut on tehnyt. Ja sitten kun sattuu tuuleton päivä kaikkialla muualla, niin saattaa olla Euroopassa jopa aika korkeallakin sijoilla sitten. Mutta siis toi on mielestäni, Harri, tosi hyvä vinkki, että kannattaisi varmaan, että jos rupeatte sitä hyppytouhuun, niin se surferäppihän tai Vuu tai joku muu, niin se ei montaa kymppiä vuodessa maksa, niin sit sieltä tavallaan saa tilastoitua, ja kyllähän mä käytän sitä surferäppiä sille, että mä lasken sit siitä, että kuinka monta kertaa, että aina kun mä menen vesille, mä paan sen päälle, hypin mä tai en. Ja mä tavallaan sillä saan ne sessiomäärät myöskin, ja milloin mä oon ollut vesillä, ja kuinka monta kertaa, että se on hyvä siihenkin. Joo, ja mulla on se ilmaisversio, ja se on ihan riittävän hyvä, että voi saada jotain analyysejä, jos maksaa, mutta kyllä ihan ilmaisversioillakin pärjää. Joo. Joo, Mä oon kiltisti maksanut sen, että Ja sen verran tosiaan, ketkä ei tiedä tätä surferia, niin Vuuhun verraten surferi iso ero on se, että se on puhelimessa, eli ei tarvi ostaa mitään kikkareita, ei tarvi muuta kuin puhelin veden pitää vaan pussiin ja esimerkiksi just märkärin tai vestin alle. Että siinä niin kuin, tavallaan, jos rannalle saatte tämän idean, niin voitte sen toteuttaa, ei tarvitse mitään erikoiskamppeita. Hei, mennään vähän sitten tuohon gearipuoleen takaisin tuossa, niin vingien koot. Totta kai on selvää, että kun niin kuin halutaan vetää niin kuin isoa kovaa korkealle, niin mennään kovin tuuliin, jossa pitää olla tietyn kokoista vingiä. Mutta mitäs vinkkejä teillä on niin kuin niille, jotka sitä hyppyä lähtee nyt tästä hakemaan, niin tuosta vingin koosta, mitkä toimii, mitkä ei, onko isoilla vingeillä ihan mahdotonta tai kannattaako ihan pienimmillä vingeillä ja hirveäseen myräkkään lähteä etes niin kuin testailemaan? No, mä sanoisin heti, että jälleen kerran tämä perus, että vingihän pitää olla tuulen mukaan, että kevyellä tuulella 6-metrinen voi olla se, millä sä pääset, mikä on oikea koko, ja kovalla tuulella se voi olla 3 metriä. Että tavallaan että sen mukaanhan se vingi, että eihän vingi valita sen mukaan, että hypätäänkö vai ei.
mutta sanotaan, että varmaan niin kuin kevyellä tuulella, isolla vingillä itse asiassa on niin kuin aika helppo niin kuin opetella, koska siinä se on kuitenkin niin kuin rauhallisempi. Ja miten oletko Leo samaa mieltä? Joo, varsinkin alus, että isompi siipi, se on rauhallisempi ja sitten turvallisempi, kun ei tarvitse tuulla niin paljon. Just näin. No, mulla on kolmonen, nelonen ja vitonen, mun perusvingit, ja eniten mä hyppään varmaan vitosella, niin sille tulee eniten keliä ja kertojen vesillä, mutta sitten jos haluaa tempoja tehdä, niin sitten ne pienemmät koot on kyllä parempia, mutta ihan perushyppimiseen, niin sillä koolla ei ole niin paljon väliä. Eikö vaan, että sit tavallaan pitää, että se kolmosen lähdet, silloinhan pitää tuulla. Paljon sulla pitää minimissään tuulla, että sä lähdet kolmosella ulos? Jotain 12, tai Niin, riippuu vähän, mutta yli 10 ainakin. Ja sitten jos on paljon aaltoja, niin ehkä otan sen silti. Aallothan joo. antaa paljon vauhtia, että voi päästä sitten pienemmällä ylös. Ja kyllä mä mietin, että jos mä menen tekemään jotain temppuja harjoitella paljon, niin ehkä mä otan pienemmän tai jotain muuta, niin mä otan isomman, vaikka on sama tuuli. Niin, että sä menet sitten overpowerina tavallaan, että sä pääset niinku helpommin ylös sillä Joo, isommalla. Et se, mitä mä oon niinku itse huomannut tavallaan, niinku, että kun pyrkii hyppiä niinku korkealle, sanotaan, että semmoinen nelosen keli on niinku ehkä optimaalinen niinku hyppäämiseen niinku keli, jos vaan on sit niinku paikka, missä on aalto. Eli tavallaan se aaltoramppi auttaa siihen, mutta semmoinen nelosen keli, että nelonen on niin kuin se, semmoinen, että kun sä hyppäät sillä ja se tavallaan tuut sillä alas sieltä niin kuin ylhäältä, niin se ei tule niin kuin pommi alas. Mutta sitten kolmonen on monesti sellainen, että vaikka kun kolmosen keliä tuulee tosi kovaa, niin varsinkin jos siinä tuulessa on yhtään reikiä, niin välillä tuntuu siltä, että tuut sieltä 5 metristä, että sä kuinka niin kuin pidät sitä kireellä, niin tuntuu, että se tulee niin kuin ihan kivenä alasti, että kun siinä ei ole enää, niin kuin, se on niin pieni, että se ei ole sitä laskuvarjoefektiä niin paljon. Ja silloin kyllä niin kuin tulee monesti sellaisia, että tulee aika kovia niin kuin täräyksiä niin kuin jalkoihin. jo, Miten sä Leo, miten sä oot nähnyt niin kuin laudan koon, että onko pienellä laudalla niin kuin helpompi hyppiä tai helpompi tulla alas? Koska mulla on tuosta niin kuin selvä mielipide, että mä niin kuin mahdollisimman pienen laudan otan sen takia, että tavallaan silloin niin kuin helppo, se on niin kuin hyvä alastulos, koska se vähän uppoo veteen. joo, no mä oon käyttänyt aika vähän erityyppisiä lautoja, eli periaatteessa pelkästään freestyle-lautoja, ja viime kesänä niin mulla oli pelkästään semmoinen vähän yli plus 10, jotain plus 15 litraa, ja sillä pääsi jo hyvin. Ja sitten tähän kesään niin mulla oli semmoinen jotain plus 0 litrainen lauta. Ja sillä on ihan hyvä, että mun mielestä ei sen tarvi olla tosi pieni, että voi hypätä myös isommalla ja pluslitrasella. Mutta sitten se on enemmän se paino, että sitten kun sä teet temppuja, niin sä haluat, että se lauta on aika kevyt. Niin siksi Mm. sä voit valita aika pienen laudan, koska ne on kevyemmät usein. Niin, Ja mun mä oon täytyy tuossa vähän tuossa, eri siinä mielessä tavallaan, että sä voit hypätä millä tahansa, ja mäkin olen hyppinyt niin kuin tosi isoilla laudoilla, niin kuin 85-litrasella, 90-litrasella, noilla niin kuin, midlenkteillä niin kuin yli 4 metrin hyppyä niin kuin poriskin niin kuin sillä, mikä se on se semmoisen niin midlengtillä 85-litrasella, 90-litrasella. Mutta siinä on niinku se, että kun sä tuut sieltä 4 metristä alas, niin se kyllä tärähtää niinku aivan sairaasti jalkoihin, että kun se tavallaan se lauta on niin iso. Ja sitten auta armiassa, jos sä tuut vähänkin vinoon sellaisella, ja kun sulla on jalat lenkeissä, niin se kyllä lyö niinku noille niinku nilkoille tosi paljon, että semmoinen pieni lauta, kevyt lauta on niin paljon helpompi kontrolloida, ja sä pystyt vähän niinku siinä alastulossa niinku kääntämään sitä vaikka tai muuta. Plus sitten tietenkin tämmöiset, niinku jos sä yrität spinnejä tai muuta hyppimisiä, niin se on niinku helpompi. Nämä nyt on Joo, mielipideasioita ja tavallaan niin kuin ehkä sellaisia, mutta mä oon huomannut sen niin kuin itselle tosi paljon helpompana. joo, näin joo, niin kuin novisihyppääjänä, niin kun on kanssa aika paljon eri kokoisilla lauvoilla mennyt aina kun on hyppinyt, niin
on itsekin huomannut sen, että kun lauta on sen kokoinen, että jos tuut kovaa alas, että se pääsee menee vähän veen alle, niin se kyllä niin kuin jeesaa, että missään nimessä niihin niin kuin hyppyjen treenaamiseen ei tarvitse olla pieni lauta, koska niin kauan kun ne hypyt on semmoista niin kuin metriä kahta kolmea, niin silloin sillä isolla laudallakin, kun tulee alas, se ei ole niin pommi. Mutta sitten kun sitä alkaa tekemään silleen niin kuin että puristetaan puomista kunnolla ja lähdetään polkemaan, niin kyllä mäkin vähän Juha komppaan siinä just, että se ei olisi liian niin kuin semmoinen jysäys se alastulo sen lauan kanssa, mutta siis tietysti niin kuin se, että kun se on siellä niin kuin plus-miinus-osastolla ne litrat, pikkusen plussalla, pikkusen miinuksella, se on ihan ok, mutta jos mennään montakymmentä litraa niin kuin plussalle, niin sitten se alastulo voi olla semmoinen niin kuin kovahko. Mutta edelleenkin silloin, kun ollaan parin metrin hypyissä ja reenataan, niin kuin jolla on vähän isompi lauta, niin se ei ole syy olla reenaamatta niin kuin Ihan ennen sama kuin ajaa mikä sinkkärillä. lauta, ihan sama mikä lauta, kun on lenkit vaan saa kiinni, niin sillä voi Joo. täysin hypätä. Niin kuin, että nyt puhutaan tavallaan niin kuin ehkä vähän ekstremeistä, että sit jos sä oikeasti ajat niin kovaa, että sä pystyt hyppäämään 4-5 metriä, niin tavallaan niin kuin sit puhutaan niistä alastuloista, että eihän se niin kuin matalissa hypyissä niin kuin vaikuta. Ei, Mites ja Juha, joo, sano vaan. niin mun mielestä se alastulo, niin isoin juttu siihen on, miten sä hypit. Et hypit sä vähän myötätuuleen, niin sä tulet aika niin kuin kevyesti alas, koska sun vingissä on koko ajan sitä liitoefektiä, kun sulla on myös vauhtia eteenpäin. Mutta just jos sä hyppäät suoraan ylätuuleen, niin sit kun se alkaa mennä alaspäin, niin sit kaikki efekti vingistä on jo poissa, niin sit tulee pommina alas. Et mun mielestä se on enemmän se, joka vaikuttaa alastuloon, eikä vaan niinku vingin ja laudan koko. Mä oon kyllä pahimmat pannut vetänyt just silleen, että on niinku hypännyt niinku vasta niinku ylätuuleen ja sitten se on niinku kääntynytkin ympäri ja sitten se napannut väärältä puolelta ja niinku jostain 4 metristä selälleen, niinku, että on ilmat lähtenyt. Niinku. Ja sitten toisiksi pahimmat pannut on tullut sillä, kun on vauhdista hypännyt niinku myötätuuleen ja sitten onkin mokannut sen alastunut, kun se tavallaan pysähtyy kuin seinään, kun se lauta menee vaikka niinku keulailla ja uppoo sinne, ettei olekaan onnistunut tavallaan siinä alastulossa, tai se on niin kuin, tullut jotenkin vähän vinoa, että se on vetänyt tällaisen niin kuin S-mutkan ja singonut sieltä ylös ja näin, että, niin kuin, että siinä on niin kuin, tavallaan se on tarkkaa siinä niin kuin vauhdilla hyppäämisessä niin kuin alatuuleen, on myös tosi tarkkaa se, että se tulee oikeasti sit suoraan tavallaan niin kuin alas se pingi. Joo. Niin tuosta muuten otetaan aasisillalla, kun just pahoista pannuista ja näistä, koska tietenkin niin kuin mikä tahansa lautalaji, kun on kyseessä, niin kaatuminenkin on taito. Mitäs jos nyt kun lähdette lataamaan ilmaan ja sitten niin kuin siinä ilmassa hoksaa, että niin kuin just Juha sanoi esimerkiksi, lähtee vähän pyörimään tai joku lähtee kääntämään, niin päästättekö vingistä irti, nostatteko foilia ylös, onko teillä mitään sellaisia niin kuin manöövereitä siinä, missä sitten se niin kuin epäonnistuneen hypyn seuraamukset minimoidaan, tai oletteko niin kuin katsonut netistä tai yrittänyt tavallaan niin kuin funtsia sitä, että mitä se pannuttaminen olisi, niin kuin, koska sehän kuuluu totta kai, kun aletaan reenaan temppuja, niin pannuttaminen on osa asiaa, niin onko vielä niin kuin pöydällä tällaiset? Joo, on kyllä. No vingistä mä pidän aina kiinni, koska se ottaa silti vähän vauhtia pois alastulossa ja sitten, no jos menee oikeasti pahaksi, niin mä usein otan laudan pois, että potkaisen sen pois ja hyppään niinku vähän sivuun siitä. Ja muuten yritän, jos mä en saa lautaa pois, niin mä yritän tulla selälleen niin, että se foili on niinku alatuuleen ja se ei tuu, koska se foili on silti se vaarallisin, että vedessä sattuu, mutta se ei niinku tapahdu mitään tosi vakavaa siitä. Onko Juhalla Joo. pannutusta? No siis niin, mä oon niin ajatellut sen niin, että niin kauan kun mulla on jalat lenkeissä, niin mä en pysty mitenkään sitä foilia saamaan itteeni. Että tavallaan niin kuin, että mä en ikinä ole potkaissut lautaa pois jalasta ja mielestäni se on niin kuin ihan helkutin riskaapeli. Ja ehkä sen takia, että mä jotenkin, niin kuin mulla on silleen tiukat lenkit, mulla on jalat tosi tiukalla siinä. Ja sitten mä pelkään niin kuin sitä, että jos mä lähden potkimaan sitä pois jalasta ja toinen ei lähekkään,
niin tavallaan niin kuin sitten, että sulla jää se toinen jalka siihen lenkkiin kiinni ja sitten sä tuut jotenkin ja sitten se pääsee vääntyä siitä. Että se on se niin kuin, tavallaan mun niin kuin kaikista suurin pelko, että niin kuin kaikista niin kuin, et tullut varmaan 4-5 metristä niin kuin selälleen niin kuin päässyt tuuliväärille puolelle ja ei siinä oikeastaan käy, kun sulla on märkäpuku ja kypärä niin se vähän läsähtää, mutta ei siinä niin kuin käy pahasti niin pitkään, kun ei päästä sitä vingistä irti. Että tavallaan niin kuin, että se vingi niin kuin kuitenkin hidastaa sitä vauhtia. Että kaikista pahin tilanne mulla on käynyt, kun mulle kävi niin, että mä olin niin kuin laittanut uusi lauta, uudet lenkit, ja mä olin niin kuin laittanut ne kiinni, mutta mä olin unohtanut kiristää sen etulenkin ja takalenkin. Ja mä oltiin Eirassa, ja sitten mä niin kuin ajoin tosi kovaa, ja niin kuin hyppäsin ja ponnistin kovaa, niin se lähti se etulenkki irti. Ja niin kuin repesi se etulenkki tavallaan se ruuvi irti, ja takalenkki oli kiinni. Ja sitten mä jotenkin onnistuin sillä niin kuin etujalalla potkaisen sen takajalan pois, että mä sain sen laudan niin kuin jalasta. Se säikäytti ihan sikana, koska niin kuin kaikki voi kuvitella, mitä siinä käy, kun se jalka jää sinne kiinni, niin se menee niin kuin todella pahaan kuntoon se jalka. Että... Joo, se on kyllä niin kuin tosi kuumottavaa. Ja tuosta lauan potkaisusta, niin kitefoilihommissa, kun aloin reenailemaan niin kuin back- ja fronttirolleja, niin silloin sen yhden kerran tein itse, kun lähti lapasesta, niin potkasin sen lauan jaloista ja sitten olin kuin hiastetussa elokuvassa ilmassa, kun se foili törrötti pystyssä ja mä laskeudun sitä foilia päin. Ja oli niin kuin metrin päähän tipahin siitä foilista sitten veteen, ja sen jälkeen niin kuin kitefoililla hyppiessä mä otin niin kuin tavaksi, että kun lähtee lapasesta, niin mä pyrin nostamaan ennen alastuloa niin kuin foilin pystyyn sillä lailla, että siitä ei tulisi siitä foilista semmoista niin kuin potkaisua, että mä tulisin semmoisessa asennossa, että se niin kuin foili antaisi semmoisen niin kuin jälkipompun. Toki siihen aikaan kitefoililla hypittiin, mullakin oli 1200 etusiipi, että nykyään hyppisin kitefoililla niin paljon pienemmällä, että se ei anna sitä reboundipotkua niin kuin siihen aikaan antoi, mutta sanotaan, että se oli pitkäkestoinen hyppy, kun kattelin sitä lautaa siinä alla. Mutta tuossa oli tarjolitte mulle taas aansisillan noihin jalkalenkkeihin. No vielä siitä laudan potkaisusta, että mä en käytä enää leashia laudassa, niin siksi mä voin myös potkaista sitä ilman, että se sitten tulee perään, koska jos sulla on leashi ja potkaisee sen, niin sit se voi vielä ilmassa tulla sua kohti. Mutta se on myös, kun sä oot jo aika korkealla, että matalissa hypyissä se vaara ei ole ihan niinku, se ei ole iso. Se on jo. Ja se on vähän niin kuin tilanteesta kiinni, että kyllähän siinä, kun tarpeeksi hyppiä tekee, niin tavallaan pystyy vähän niin kuin miettimään siinäkin, että milloin se on hyvä idea, milloin ei. Mutta jalkalenkkeihin, viimeksi me Mikaelin kanssa Aaltoa jossakin puheltiin tästä jalkalenkeistä, ja siinähän niin kuin on, niin kuin silloin tuli selväksi koulukuntaeroja, eli just siitä, että onko jalkalenkit tosi kireellä, onko ne leveällä vai korkealla. Mitäs Leo, minkälainen strapi-setappi sulla on, ja onko sä siinä niin kuin strapien kanssa miettinyt esimerkiksi sitä, että sulla mahtuisi jalat pyörähtään siellä, vai otetaanko vaan niin kuin tiukka tatsilautaa? Mulla on vähän semmoinen niin noiden välissä, että no mulla on edessä semmoinen V-strappi, ja sitten takana mulla on Y-strappi. Et mä tykkään, että on kaksi siinä edessä, vaikka voi olla yksi, mutta mun mielestä saa enemmän kontrollia kuin on kaksi. Ja no se takastrappi on niin, että se on aika tiukka, että kyllä mä niin kuin pitää painaa sitä jalkaa siihen, mutta sit saa sitä myös aika helposti ulos, jos yrittää. Ja sitten etustrapissa, no, sitä ei voi niin kuin säätää niin paljon sen pituutta, niin se on vähän, että aika usein kyllä etujalka jää kiinni, jos vaikka mä saan niin kuin takajalan irti, jos pyörähtää lauta, mutta kyllä se vähän niin kuin strapeista riippuen, että vähän fiiliksen mukaan. Mitäs Juha äijällä on? Nasakka tatsi. Mä laitan silleen, että ne on tavallaan, että ne ei ole niin nilkkolasti tonne mene, eikä varpaissakaan, vaan tuossa jalkapöydän päällä tavallaan silleen sopivasti, että mulla on aika tarkka se, miten mä sen säädän, miten mä oon tottunut sen säätämään, niin
silleen mä tykkään, että siinä on niin kuin hyvä tuntuma. Siitä saa niin valtavasti tukea kaikkeen niin kuin ajamiseenkin ja muuhun, että mä oon aina niin kuin tykännyt hirveästi. Toki niin kuin ilman strappejäkin on niin kuin tosi makea ajaa, mutta että sillä vaan ei pysty tekemään niin kuin puoliakaan niistä asioista, mitä pystyy strappien kanssa taas sitten tekemään. Että se on niin eri. Ja hypätään ei oikein niin ilman Joo, toki, niin sitäkin on joku tehnyt, että on pystynyt hyppäämään ja tulee vielä alaskin niin kuin ilman tavallaan strappeja, mutta se nyt on ehkä vähän erikoisjuttu sitten. Että. Kyllä mä muistan Hangossa kerran Leon kanssa, Leo jollain midtank-laudalla vetää ja tulee multa kyselee siinä, hei saanko mä vetää strapless-hyppyjä tällä, että ei muuta kuin anna soittaa vaan. Mutta tuosta strap-asiasta tosiaan niin kuin jengille, jotka kuuntelee tätä, niin se on ehkä aihe, johon kannattaa kunkin niin kuin perehtyä, että siinä on koulukuntaeroja justiinsa, että onko semmoinen niin kuin napakka tuntuma siihen lautaan, sitten monilla, jotka harrastaa, niin on strapit silleen, että ne on kapealla, mutta korkealla, eli että se tuki tulee tavallaan niin kuin sivusta, mutta sitten justiinsa, että pyörähtääpä jalka miten tahansa, niin se mahtuu siellä strapin sisällä pyörähtämään. Ja tämähän ei ole missään nimessä asia, jossa on niin kuin oikea ja väärä tapa, kukin löytää se omansa, mutta ehkä tästä niin kuin kotiin viemisenä jengille se, että ei ole yhtä tapaa trimmata niitä strapeja, vaan sitä kannattaa vähän testailla ja makustella, mikä se on se oma juttu. Vedetään sitten vähän niin kuin pitemmälle tätä hommaa ja nyt ollaan niin kuin vähän enemmän just puhuttu suorista hypyistä ja sellaisista ja maailmallahan tietää, että on lähtenyt tämä freestyle-geimi aika kovaan kurssiin, niin miten temppupuoli? Löytyykö suorien hyppyjen lisäksi jo takataskusta minkälaista repertuaaria? Se on jännä homma, että kun niinku onko siitä 3 kesää, kun niinku, tuolla oli, niinku näkyy Instassa niinku ekat videot, kun joku hyppäsi niinku takaporin voltin. Vaileni taisi olla. Niin, no Kai Lenny ja joku oli sitä ennen hypännyt, niin kuin huhuttiin, että joku on hypännyt Kai Lenny tavallaan, kun se oli kuvaajat, niin ja jos katsoo, niin kuin, että se on räjähtänyt aivan niin kuin käsistä, että jätkät vetää semmoisia toistakymmentä metriä korkeita, Vingillähän on hypätty varmaan niin kuin joku 16 metriä, 18 metriä korkeille niin kuin maksimissaan, ja niin kuin hypitään sellaisia niin kuin eteenpäin voltteja, taaksepäin voltteja, tuplavoltteja, kaikenlaisilla kierteillä, härveleillä, niin kuin jos jotain, se on niin kuin aivan posketonta, mitä niin kuin tuo maailmalla tehdään, että niin kuin, mulla on aika lailla niin kuin, niihin suoriin hyppyihin niin kuin jäänyt toi homma, ehkä jotain pieniä pyörimisiä, viikkauksia, vääntelyitä, mutta sanotaan, että Leo ja Mikki ehkä niin kuin suomalaisista on niin kuin tällä hetkellä niin kuin kärkiäjiä, että mitä nyt kun viimeiskin oltiin tuolla noin, niin äijillä on jo aika hyvä repertuaari ja niin kuin tommosia tavallaan niin kuin vaakatason pyörimisiä, mutta sitten niin kuin niin kuin vertikaalitason pyörimisiä ei vielä niin kuin oikein kukaan ole Suomessa. Niin kuin, mä en ainakaan nauhalta nähnyt yhtään backflippiä vielä, enkä varsinkaan yhtään frontflippiä kenenkään tekevää. Mutta hienoja niin kuin palaflippejä Mikael tekee ja Leo tekee ja mitä kaikkea te nyt olette Mikinkaan vääntänyt? Te jätkät on niin kuin mun mielestä nyt kärkiäjiä Suomessa. Teidän varaan mä lasken, kun te olette vähän nuorempia. Joo, no se 360, eli peruskierre, niin se oli se eka spinnihyppy. Ja sen mä opin myös aika nopeasti. Ja se oli jo ekalla syksyllä, kun mä harrastin. Ja sen jälkeen mä oon vähän hionnut sitä. Ja sitten tänä kesänä mä opin sitä paloflippiä. Ja saanut sitä aika hyväksi, että sitten tulee foilille ja voi jatkaa. Ja nyt tää seuraavan paloflippi ja sitten 360 vielä samassa hypyssä. Ja mä oon saanut sitä melkein ländättyä, mutta ei ihan, että olisi voinut jatkaa. Mutta sitten ensi kesäksi on kyllä tavoitteena noin frontrollit ja backrollit myös. Joo. Niin frontissa ja backissa siinähän mennään sitten ihan niin kuin katon yli niin sanotusti. Joo, vingin yläpuolella tai alapuolella on. Yläpuolella molemmissa. Että se on aika iso se hyppy. Niinku, pitää hyppää aika iso hyppyä ja siinä voi sattua jo niissä
isoissa rolleissa, mutta tämä palauflippi ja peruskierre, ne on aika helppoja itse asiassa, jos niitä harjoittelee vähän aikaa, niin niitä voi saada. Oliko palau Mm. nyt tämä, missä vingi ei pyöri mukana, jossa saa tavallaan niin kuin vingi pysyy paikallaan ja sitten kädet liikkuu, kääntyy puomissa? Joo, ja niin, että niin kun sulla on wing periaatteessa yhdessä kädessä, ja sit sä teet periaatteessa backflipin vähän sivuttain, ja se niin kuin ylätuuleen, ja sit sä otat sen kahteen käteen, sit kun sä tuut, vähän ennen kuin sä tuut alas. Onko Paljon. itsestä tuntuu, että se olisi helpompi kuin pyörittää sitä vingeä matkalla, mutta mitkä terveiset jengille, niin palau vai niin kuin tavallaan 360 vingin kanssa, kumpi on se niin kuin helpompi? No 360 on varmaan helpompi yrittää, mutta sit saada foilille tai semmoista, niin palauflippi on helpompi kuin sit 360, et saa sitä foilille tai tosi hyvää, niin pitää hyppää saada sitä spinniä aika hyvin jo hypyissä, mutta se on vähemmän pelottava se 360, että voi aloittaa niinku puolikierroksella ja sitten vaan laittaa enemmän. Joo. Lähteekö Juhalla rollit ensi kesänä? No, mulla oli kova tavoite tälle kesälle niin kuin treenata niitä rolleja ja jotenkin se vaan niin kuin, se ei nyt vielä tänä kesänä niin kuin osunut kohille, että kauheaa henkistä harjoittelua ja kuivaharjoittelua ja erilaista niin kuin tramppaa ja muuta treeniä on tullut kyllä tehtyä, mutta en ole vielä niin kuin siihen päässyt. Että toisaalta mä oon ihan tyytyväinen siihen, että jos mä nyt on 56-vuotias, niin tuommoiset 17-vuotiaat pääsee niin kuin tuossa lajissa aika paljon nopeammin eteenpäin. Mikkikin voisi kuitenkin olla mun poika, että niin kuin, vaikka se on vähän vanhempi, että niin kuin, ehkä se on noiden nuorempien homma, mutta kyllä mulla niin kuin henkinen tavoite on edelleen, että jotain tuollaista pystyisi tekemään ja saada niitä vähän enemmän haltuun. Että sanotaan, että Suomi on siinä mielessä vähän niin kuin hankala paikka että täällä niin kuin ihan optimiolosuhteet tuollaisten harjoittelua aika harvassa. Ja sanotaan, että niin kuin, jos ei tarvitse mennä kuin jonnekin Tanskaan, missä sattuu hyvänä päivänä niin kuin tuuli tulemaan niin kuin 90 astetta sivusta suhteessa aaltoihin, että sä pääset tavallaan suoraan aaltoon ampumaan ja hyppäämään niin kuin siitä, niin se on niin kuin aivan erilainen olosuhde treenata tuollaisia asioita kuin se, että Suomessa tavallaan tuuli tulee ja aallot tulee aina samasta suunnasta. Sitten toinen, mitä mä niin kuin ehkä koitin kyttäällä tuossa viime kesänä, niin kuin, että olisi niin kuin löytyisi silleen, että olisi semmoinen sopiva hetki, missä olisi niin kuin sopiva harjoitusseura, että pystyisi niin kuin porukalla tekemään, joka ei nyt sitten vaan sattunut tänä kesänä kohilleen. Mutta niin, nämä on kaikki selityksiä, että Ja siis, Joo, ja lasken noiden nuorten miesten varaan nyt tässä näin, ja Mikki ja Leo nyt on molemmat mennyt jo tuossa ohi, ja Leo on mennyt korkeushommissakin ohi, ja varmaan Mikkikin on hypännyt aika korkeita, ja niin se on mielestäni ihan sairaan siisti nähdä nyt, kun äijät puskee niin kuin hommaa eteenpäin. Täytyy tämä nyt sitten vanhoilla päivillä vielä keksiä jotain, jos keksii tässä. ja sen pitää kyllä lisätä, että Suomessa voi freestylia tehdä aika hyvin, että sitä flatissakin voi hyvinkin treenata. Et aika paljon maailmassa vetää just aika flatissa ne temput, vaikka ne korkeimmat temput on aalloissa, mutta ne perus freestylet menee niillä ihan samalla tavalla ihan flatissa. Joo, siis siis vähän niin kuin, tämmöiset niin kuin 360 ja palaut ja muuten, niitä voi täysin tehdä niin kuin missä vaan. Ja siis freestylihan sehän on paljon hyppimistä, Joo, just näin, että sehän on kuitenkin, että meillä on se mastonpituinen hyppyri niin sanotusti veden alla, että vaikka ne niin kuin just isommat hypyt lähtee rampista, niin kuin sitä ei missään nimessä tarvi odottaa ramppeja, että voi alkaa reenaan. Ja sitten mitä oli siisti nähdä Hangossakin, Leo veteli siinä just silleen slidaili, foili pinnassa ja kaikkea tällaista, että kyllä mä niin kuin senkin tavallaan niin kuin freestyle-gameihin pistän, että strapit jalassa, foilipintaa ja tykittää menemään, että ja joo, on kyllä niin kuin makea nähdä justiinsa äijien toimintaa ja mikin toimintaa ja toivottavasti tulevana kesänä tulee niin kuin lisää porukkaa niin kuin
uskon, että noin freestylella on aika paljon annettavaa Suomen vingiskeneen. Ja tuossa hiljattain näin yhden videon, kun olisikohan Malo vetänyt 14,3 metriä, oli sanonut surferi, kun pisti frontflipin siitä, että aivan jossain niin kuin sfääreissä on se maailman meininki, mutta hei, tähän aiheeseen varmasti palataan tulevaisuudessa. Nyt on noin niin kuin freestylin puolella vasta niin kuin peli lähtenyt Suomessa käyntiin. Noin pitäkäähän äijät se käynnissä ja mahtavaa, kun jengi jakso taas kuunnella siipeilijöiden jutusteluja. Hei Leo, isosti kiitos, kun pääsit noin meidän kanssa tänne lauteille ja pistäkää meille kommentteja, koodia, mitä tykkäätte meidän jorinoista, mitä haluatte kuulla. Otetaan mielellään aiheideoita vastaan, niin ei muuta kuin illanpäivän jatkoja kaikille kotiin. Morjens! Kiitos, Moikka. Lea, tulit mukaan. Kiitos Moi kun moi. sain tulla. Moi.